Kuortanen Olympic Training Center isännöi koko viikonlopun ajan huippupainijoiden kansainvälistä leiriä. Kuortanella nähdään painijoita muun muassa Yhdysvalloista, Ranskasta ja Norjasta sekä tietenkin Suomesta. Paikalla on liki 50 huippupainijaa. Suomalaiset saavatkin harjoitusvastustajia lajin huipulta. Suomalaisten ässä Rami Hietaniemi päätti leirin alussa jatkaa loistavaa uraansa. Leiri antoikin miehelle oivan motivaatiopotkun. Kyllä se on hienoa, että tulee uusia äijä vastaan. Niiden omien reenikavereiden kanssa nyhjätään päivästä toiseen, niin siellä ei mitään yllättävää tule. Ja nyt pääsi taas niitä omia vahvuuksia testailemaan ja jotain uutta aina hieman. Onko se niin, että täällä saa myös itse sitten semmoisia uusia aha-elämyksiä ehkä sinne matolle seuraaviin matseihin? No kyllä, niiltäkin tulee aina sitten, mitä ne yrittää, että aha, sopisikohan tuo mullekin, kun se yritti musta tuota, että se on ihan, siinä aina avautuu monta ovia, kun ulkomailla kiertää ja tänne tulee ulkomaalaisia, niin niiltäkin voi oppia ja ne oppii varmaan meiltä ja aina pitää salaisuudet yrittää pitää piilossakin vähän. Täällä on monesta maasta painijoita. Kuinka tärkeää se on suomalaisille painijoille, että saadaan vaikutteita ja tämmöisiä leirejä aikaiseksi? No tämä on todella tärkeää, että saadaan kansainvälistä ottelua myös täällä kotimaassa. Että tämä Arvo Haavisto ja Vantaan painikup, niin aina antaa sen mahdollisuuden, että pystytään tähän väliin järjestämään tämä leiri. Miten tämä oppi, niin tuleeko se tässä treeneissä vai käytitkö te myös sitten treenien ulkopuolella valmentajien kanssa jonkunnäköisiä palavereita? Kyllähän me aina keskustellaan paljon ja justiinsa nämä on sillä lailla tärkeää, että kun tuossa sitten illalla on aikaa vähän öpötellä, niin puhutaan yhteisesti niin kuin seuraavan vuoden suunnitelmista ja yleensä sitä aina kehkeytyy jonkinlaista yhteistoimintaa sitten jatkossakin.